Παρακαλώ λεπτό. Arvoisa puhemies, minusta on erikoista, että täällä on puhuttu näkyvyydestä ja epäilty Yhdysvaltojen motiiveja, koska juuri nyt tarvitaan auttamista. Ja erityisesti minusta on traagista se, että tälläkin hetkellä raunioissa on ihmisiä, jotka voitaisiin vielä pelastaa. Ja kaikki, mikä voidaan tehdä sen eteen, pitää tehdä. Kun Euroopan unionin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, mukaan lukien puolustuspolitiikkaan, aikoinaan perustettiin nämä kriisinhallintajoukot, niin minulle ainakin Suomessa perusteltiin, että kriisinhallintajoukot ovat myös luonnonkatastrofeja varten, että nämä kriisinhallintajoukot voisivat auttaa silloin, kun maailmalla on, ja tietenkin Euroopassa myös tämmöisiä luonnonkatastrofeja. Ja nyt kuitenkin nämä kriisinhallintajoukot ovat itse asiassa mitään tekemättöminä eri puolilla Eurooppaa. Niillä ei ole tekemistä. Onneksi ei ole kriisejä Euroopassa, että niillä ei ole tekemistä. Niin mikä on esteenä siinä, että tällaisia kriisinhallintajoukkoja, jos apua pyydetään, niin ei voida käyttää näihin kriisien? Τέλος, ο κύριος Βαλκίτης για ένα λεπτό. Sitten Bakutis, yksi minuutti. Ο κύριος Βαλκίτης είναι εδώ. Eikö Bakutis ole paikalla? Kiitos, gerbiamas pirmininke.